terve. Osuu sitten silmiin kaupassa tämmönen rettaikarikanaruukku saarioista ja tuossa lukee vielä, että uutuus. Eli mä en ole varmaan sitten tämmöisestä tehnyt videoa, koska tässä lukee uutuus, eikä se nyt maailman sivun lue, että sen puoleen. Ja tää on sikäli helppo, kun ei tuu tiskiä. Niin tää kuulostaa hyvältä. Mä oon aina noihin retkarijuttuihin ja tämän tyyppisiin, niin pikkasen hurahtanut, että tekee mieli maistella. Ja katsotaas mitä tässä on. Kanariisiä mausteessa kastikkeessa 300 grammaa. Tämä maksoi jotain pikkasta vajaa 3 euroa, ettei ollut kallis. Aineosata riisipaprika, kookosmaito. Hyvä kookosmaito, mä oon koukussa. Broilerin file 14% Suomi. Vesi, maustetahnat, sitruunaruoho, sili, kalangala. Aha. Kaffirlimetti. Ei se ole mulle mitään. Kertokaas kommenteissa mitä nää on. Korianteri, inkivääri, etikka, soija, papuöljy, sokeri, sipuli, tomaatti, rypsiöljy, vanillisokeri, valkosipuli, soija, kastike, maissi, tärkkelys, kalakastike, aniovisuute, jaha, jodioitu, suola, muunneltu, peruna, tärkkelys ja stabilointiaineet ja aromit ja glukoosi ja kajanne. Broilerifile saattaa sisältää luuta, just. No energiaa tässä on 120 kilokaloria, rasvaa 5,3 grammaa, hiilareita 12 grammaa, ravintokuitua 1,2 grammaa, proteiinia 4,6 grammaa, suolaa 0,97 grammaa, että ei ole hirveän suolasta. Nämä on kyllä semmosia, että nämä aina herättää kyllä mulla sen mielenkiinnon justiin. Ja kookosmaito, niin mä oon tehnyt videoita jotain, missä mä oon käyttänyt kookosmaitoa, niin mä jään vähän siihen koukkuun. Hyvää ruokahalua lukee tossa sitten. Mä aukasen pikkasen kulmasta, niin mä en tiedä, kuinka siinä käy sitten, kun tähän puhkotaan reikiä ja pistetään mikroon pariksi kolmeksi minuutiksi, mutta otetaan nyt tuon verran auki sitä. Joku tässä tuoksussa tökkii. Se ei ole kauhean houkutteleva, mutta ei se mikään niinku pahakana. Otetaan ihan tällään kylmänä sitten taas tapani mukaan, niin pieni pala. Kyllä maku on parempi kuin tuoksu. Siis tää ei ole mitään semmoista niinku luulisäkkiseltään kuin thai ja reti ja karri ja sitä luulisäkkiä, että se on semmoista, mikä pistää kans vähän puhaltaa, mutta ei tässä niinku ihan äkkiseltään semmoista tullut, että tää on ihan semmoista niinku joka ihminen henkilön syötävää, joka käyttää ehkä vähemmän mausteitakin, mutta ei se mitään, laitetaan lämpiää ja maistetaan sitten. Jeps, mä en puhkunut harukalla reikiä, mä otin niin paljon kulmasta auki, että se mä oon niin monta kertaa polttanut sormeni, jos en mä tee aloitusta tähän, että se on hyvä niin kun aukasta pikkasen sitä. Kuumana tää tuoksuu kyllä jotenkin paremmalta. Sillä lailla, että mä hiukan perustan puhettani, mutta se oli kylmää. Kyllä täällä näitä kanankin palasia on.
on sillai jonkun verran. Tää on ton näköistä. Kyllä tää ihan syötävän näköistä on. Maistetaanpas nyt sitten, onkohan tää kovin kuumaa. On tää hiukan. Tää on kyllä maukasta. Siis tää on semmoista hyvän mausteista, että tää on niinku joka kuluttajana. Tää ei oo mitään niinku polta suuta tai muuta vastaavaa. Että tässä on semmoinen hyvä karrin maku. Tää on hyvä. Sillä kun ajatellaan sarjoisista, on aina semmoinen ennakkoluulo, kun on niitä roiskeläppiä syönyt, mutta vähän nekin ihan syötäviä on, mutta siis tulee semmoinen, että ei voi olla niinku kauhean, mutta kyllä tää on ihan tää on ihan sillai niinku maukasta tosiaan. Ja tässä on sillai kaloreita niinku aterian verran, tässä 300 grammaa, mitä tässä oli, 120 kilokaloria, niin on reippaasti alle ateriasuosituksen kaloreita. Vaikka ne kalorit loppujen lopuksi niin kuin kauheita merkkaita, riippuu vähän että mitä syö, että jos ajatellaan niin kuin tommoset valkoiset viljat ja näähän on sillä, että kun syöt aina ranskan leivän joka kahvikupillisella, niin tulee varmaan kyllä semmoinen kiva ranskan leipä vatta. Täytyy sanoa kyllä, että mä aavistin vähän oikein, kun mä ostin tätä, että tämä voisi olla ihan syötävää ja kyllä tämä niin onkin. Mä yritin katsoa Prismasta, että olisiko siellä ollut muita niin kuin näitä samantyyppisiä uutuuksia, mutta eipä sattunut silmiin. Olisi tainnut mennä tuossa, missä mä käyn tuossa LähiPrismassa, niin siellä on todella niin kuin surkeat valikoimat, että täytyy ruveta käymään tuolla, jos hakee sitten pikkasen erilaisempaa, niin tuolla K-Marketissa sitten tai Sitarissa siellä on laajat valikoimat, tosi se on kalliimpi, mutta eipä toi Prismakaan mikään halpa enää ole. Tuo loppu tarvitsi sitten lusikan. Eipä tullut tuommoinen sitten mieleen. Mutta tää on kyllä maukasta. Ja kyllä täällä näitä sattumiakin joukossa on, ettei siitä tiedä. Kyllä täytyy sanoa, että oli kyllä maistuvaa siis. Kyllä mä annan tällä ihan 9/10, ettei siinä mitään. Tämä oli maistuvaa ja voin suositella kyllä maistaa kokeilen, ettei siinä mitään. Että oli tämä sillain niin kuin positiivinen juttu, että kyllä tämä mulla jatkoon menee. Mutta ei mitään, tämmöistä taas tällä kertaa. Kiitos kun katsoit ja tilaa kanavani, jos et ole tilannut, kommentoi, peukuta Jaakka vereille ja ei sitten taas muuta kuin morjens!